Morjesta vaan. Tehdään tänäänkin vähän erilainen unboxing. Tää ei olekaan Temu-paketti, vaan tää on Kanita tilannut TikTokista. Puhutaan siitä sitten myöhemmin. Tosiaan TikTok-shoppia ei toimi. Suomesta ei voi tilata Taimaan TikTok-shopista. Että nehän on niinku paikallisia, eli ne tulee Taimaan sisältä. Tavara. Katsotaan, mitä tää tosiaan sisältää. Tai mä tiedän, mitä tässä on, mä kuulin ja ette tiedä. Hintaa tällä on 2,17 €. Hän on vähän käsittänyt nyt väärin yhden asian, puhutaan siitä hetken päästä. Hyviä kyllä pakattu. Pakattu on hyvin. Tossa on muuten ihan, jos joku miettii, niin tossa on se kahvikuppi, mikä tilasin. Tää kyllä toimii. Se on tommonen tuplalasi. Nyt se on vähän kahvissa. Mä oon juonut joku 5 kuppia siitä kahvia, niin se on vähän sokkeutunut. Se ei tosiaan tunnu tänne ulos yhtään. Se on viiliä, mutta se kahvi on kyllä silti kuumaa. Joo. Eli siellä on Shimanon aurinkolasit. Kuten tuossa Kanitalle sanoin, niin näillähän meikäläinen ei sitten hirviästi näe mitään. Ongelmahan siinä tulee nämä, kun näissä ei ole vahvuuksia. Otan nämä pois päästä ja otan nämä päähän, niin mä en näe lukia mitään. Silti varmasti ihan hyvät lasit, tuntuu ainakin ihan hyvältä. Varsinkin 2 € lasseiksi. Nämä on ihan tämmöistä vankkaa muovia. Kyllähän tietenkin sillä, että näkee kauas, mutta esimerkiksi en näe autossa luvia mittareita näillä. Se on vähän ongelma. Meinasin hänelle kyllä, että tilaisi semmoset, mikä saa klipsillä tähän kiinni ja se kääntyy. Mutta nämä pitäisi, nämä lasit muuttua kans niin vähän semmoiseksi sinertäväksi, kun tulee tuolta menee ulos. Pitäisi ajaa oikeastaan tuon asian. Joo, Polariset lukee siellä. Shimano. Varmasti ihan hyvät lasit semmoiselle, joka niillä näkee jotakin. Mutta ehkä se menee tuommoilla kelillä, kun ei tarvitse mittareita nähdä. Niin. Yeah. Okei, semmoinen pieni unboxaus TikTok-shopista. Se ei luo, että on varmasti lukkee, mistä se on tullut, mutta Taimasta kuitenkin. Jep, mutta okei, se oli semmoinen video. Ei muuta kuin nähdään uulla video. Se on moro.